No niin, my day. Tänään ollaan Bangkokissa. Mä menen kattoo semmoista vintage-kauppakeskuspaikkaa. Eli mä menen ensin junalla sinne kauppakeskuksen lähelle. Tosta juna-asemalta on vielä noin kilsan kävelymatka sinne. Tässä on tää kauppakeskus, eli tän nimi oli tosiaan Bang Sue Junction. Nyt ollaan täällä. Tää aukeaa 10, mutta suurin osa paikoista aukeaa vasta 11 ja kello on nyt 11:30, eli pitäisi olla auki kaikkien paikkojen. Katsotaan mitä löytyy. Täällä kauppakeskuksessa oli paljon kaikkia vintage teepaitoja ja housuja ja huppareita ja lakkeja ja kenkiä. Ja sitten oli Pokemon-kortteja ja kaikkia tämmöisiä figuureja. Mä kävin täällä myös syömässä. Sitten oli kans kaikkia tämmöisiä kameroita ja elektroniikkaa. Sitten mä olin tuolla jonkun aikaa ja lähdin takaisin hotellille. Sitten mä kävin syömässä ja otin tämmösen matcha smoothie. Sitten me lähdettiin lentokentälle ja kohti Suomea.